Moro vaan kaikkia. Pitkästä aikaa taas vlogia ja nyt ajattelin tosiaan nyt, kun viime vuonna muistaakseni mä en tehnyt yhtään syksyllä vlogia, niin olisi ehkä nyt hyvä tehdä niinku syysvlogiikin. Tai no, lokakuutahan me mennään, mutta kuitenkin sehän on vielä syksyä. Ja mä ajattelin, mulla oli itse asiassa nyt kaksi asiaa, mistä mä haluaisin itse asiassa puhua. Ja toinen on nyt, kun nythän ollaan tosiaan lokakuuta eletään ja nythän tosi moni on varmasti lihattomalla lokakuulla ja mä itse asiassa oon myös lihattomalla lokakuulla. Miksi mä muuten sanon monta? Et, jotkut on lihattomalla lokakuulla, mutta itse ainakin oon lihattomalla lokakuulla. Ja mä olin viime vuonna olin myös lihattomalla lokakuulla ja sitä kautta mulla itellä toi suhde niinku kasvisruokaan niinku alkoi kasvaa silleen, että vaikka mä muutenkin sitten normaalisti muut kuukaudet söin niinku myös lihaa, mutta kuitenkin mulla on myös se kasvisruokankin osuus lisääntyi siinä sitten tosi paljon. Sen mä huomasin tässä nyt vuoden aikana, että mä oon lisännyt myös tuota kasvisruokaa niinku määrää, varsinkin noin soijatuotteita mä käytin muun muassa niinku soijarouhetta. Siitä saa niinku oikeesti, se on halvempaa kuin jauheliha. Tai niinku tämmönen niin no broileri tai joku muu tämmönen. Ja se on halvempaa, koska semmonen paketti, vaikka semmonen puolen kilo paketti maksaa pikkasen reilu 3 euroa, niin siitä kuitenkin saa niinku aika monta niinku annosta niinku semmoista, että siitä saa tehtyä monenlaista ruokaa siitä yhdestä, kun taas semmosesta niinku semmosesta jauhelihapaketista niinku sen teet jotakin ruokaa, teet vaikka niinku makaronilaatikon, siihen tulee se yksi paketti, sä käytät sen yhden paketin siihen, niin ja se paketti sitten maksaa miten, onko se jotain tai niinku semmoitaan 2,5-3,5 euron välillä semmonen jauhelihapaketti. Niin kuitenkin. Se on kuitenkin niinku halvempaa niinku ostaa niinku tota soijarauhetta. Ja mä oon tosi paljon niinku tosiaan, kuten sanoin, lisännyt kasvisruoan syöntiä. Ja kasvisruoan kulutustakin on lisännyt tosi paljon. Mulla saattaa niinku olla sittenkin, että yhdessä kuukaudessakin mä saatan tehdä niinku pari niinku semmoista ruokaa. Semmoista niinku kasvisruokaa niinku itelle. Mut kyllä se lihankin niinku syönti on itselle vielä silleen aika tärkeetä. Elikkä siis, mitäköhän mä nyt selittäisin tämän seuraavan asian. Mä oon miettinyt sitä, että jos mä rupeisin kasvissyöjäksi, mä rupeisin kyllä vegetaristiksi. Mut vegaaniksi mä en vois missään nimessä ryhtyä. Varsinkaan, kun mä ite käyn salilla. Niin vegetaristiksi vois ryhtyä. Nimittäin sen avulla pystyy niinku maitotuotteet ja sitten kaikki tämmöiset kananmunat ja kaikki muut tällaiset niinku menis mulla vielä niinku silleen niinku tässä kasvisruokana niinku silleen kasvisruokavalioon, jos käytän, niin ei tarvitse niinku ihan kaikesta luopua, mutta vegaanista sun pitäisi niinku luopua tosiaan melkeinpä kaikesta proteiinilähteestä. Ehkä pähkinät on niinku semmoset, että niistä ei tarvitse luopua, mut jotkut niinku tämmöset niinku maidosta, kananmunasta, mistä vähän niinku eläinperäisistä niinku tuotteistakin pitäisi niinku luopua niinku sille lihasta tosiaan. Se on varmaan se meikäläisen vegetaristi aika sitten varmaan joskus pitkässä tulevaisuudessa, mutta ei sitä koskaan tiedä. Että milloin pyrin niinku itse niinku kasvissyöjät. Mutta vegaaniksi mä en voi missään tapauksessa niinku ryhtyä, koska silloin mä joutuisin luopumaan niinku kaikesta niinku proteiinista niinku kokonaan. Se olisi mulle aika iso ongelma, varsinkin se on niinku ongelma, jos käy niinku tolleen niinku salilla niinku meikäläinenkin käy. Niin ja sitähän tuli mieleenkin, että mulla on tosiaan vähän hiukset märkkinä, mä kävin tuossa aika vasta salilla. Ja
käväsi suihkussa ja mä ajattelin kohta mennä käväseen tuossa kirjastossa tosiaan mutkan ja sitä rataa. Mut kuitenkin keskitytään nyt taas tähän meidän aiheeseen. Mut joo, ihan ton lokakuun, niin se on jotenkin niinku omasta mielestä tosi hyvä vaihtelu silleen, niinku, että mä tykkään niinku ite silleen, tästä lihattomasta lokakuusta, että tää kyllä antaa niinku silleen miettimistä silleen, että kyllä sitä kasvisruuan määrää voisi itekin niinku silleen huomattavasti lisätä. Silleen pitää niinku silleen niinku omia tämmösiä kasvisruokapäiviä niinku niin sanotusti, että saatan niinku oikeesti niinku tietämättään niinku saatan niinku vähän niinku näin tietämättään, mutta saatan niinku silleen olla niinku syömään niinku pelkästään kasvisruokaa. Saattaa olla jotkut niinku viikonloputkin sellaisia, että silloin vaan tulee syötyä pelkästään jotain kasvisruokaa siinä ja silleen. Juu. Ja jos te olette niinku ajatellut ainakin kokeilla joskus niinku lihatonta lokakuuta, mä suosittelen. Jos ette vielä tänä vuonna kokeillut, niin kokeilkaa ensi vuonna. No niin. Suosittelen oikeasti kokeilemaan, jos haluatte niinku kokeilla. Ja tosiaan nyt on mikä? 13. Joo, 13 päivä. Eli 13 päivää nyt on menossa lihatonta, eli 12 päivää jo takana. Silloin kun mä viime vuonna tein tämän lihattoman lokakuun, niin ei se oikeastaan niinku alkanut sinänsä niinku kauhealta tuntumaan niinku semmonen, että pitäisi niinku, että ei alkanut tehdä niinku mieli silleen niinku katsoa niinku silleen lihaa. Voi olla tietenkin, että marraskuussa, heti kun marrasku niinku tulee, niin meikäläinen heti jonnekin niinku kauppuri vitoseen, paitsi siellä on remppa, mä en tiedä kuinka pitkä se remppa siellä kestää. Tai sitten jonnekin kebabille tai sitten jotakin josta saa kunnon hampurilaisen. Tai sitten kunnon semmoisen pihvi, kunnon pihvi, kunnon semmoinen naudan sisäfile pihvi, semmoinen. Ai. Ei vaiskaan. Tai ei sitä koskaan tiedä, minkälainen meikäläisestä tulee sitten tämän lokakuun jälkeen. Jees. Siitä, niin tässä meikäläisen vähän niin kuin silleen tosiaan lihattomasta lokakuusta, mutta ihan muuten mä niin kuin normaalisti niin kuin juon niin kuin maitoa. Tosta on juonut maitoa. Niin kuin normaalisti kuitenkin mä juon niin kuin maitoa ja silleen syön niin kuin maitorahkaa paljaltaan. Voitteko kuvitella? Ei vaan. Kyllä mä tiedän oikeastikin ihmisiä, jotka niin kuin syö maitorahkaa niin kuin paljaltaan. Silleen niin kuin maitorahkaa niin kuin ilman mitään. Minkäläinen syö myöskin maitorahkaa paljaltaan. Ei se niin pahaa oo. Siihen vaan pitää vähän tottua. Siinä kaikki. Ja nyt mentiköhän tässä nyt pikkasen ohjaa. No, kuitenkin. Se kuitenkin niinku sitten loppujen lopuksi pistää niinku vähän myös miettii sitä niinku lihankulutusta niinku yleisesti. Että syökö me ihmiset niinku todellisuudessa vähän liikaakin lihaa. Että, no sehän olisi tietenkin ympäristöystävällisempää niinku syödä niinku kasvisruokaa. Ja sitä rataa. Että Mut musta niinku on jotenkin mukava niinku tämmönen vaihtelu niinku tähän, että et ei niinku jatkuvasti syö niinku mitään niinku tämmöstä lihaa niinku koko ajan. Että voi sitä vaihtaa niinku kasvisruokaakin. Mä suosittelen on oikeesti edes pitämään jotakin niinku tämmöstä niinku tekemään niinku tällaisia kasvisjuttuja ja kaikkea muuta tällaista. Niinku tää lihaton lokakuukin. Se olisi varmaan aika vaikeeta niinku saada niinku koululle ehkä semmoisen, jos haluaisi pitää, niin se pitäisi niinku tai niinku silleen, ne niinku jos puhutaan vaikka niinku koulu lukio juttuja, niin sillä tasolla niinku saattaisi olla aivan helvetin vaikeeta niinku saada niinku semmoinen järjestelmä toimimaan. Yliopistolla se on oikeasti aika kätevä, kun sieltä saa niinku oikeasti niinku tosi monta vaihtoehtoa. Siellä on kasvisvaihtoehto, niin noissa niinku yliopiston noissa ravintoloissa, ja ne on ravintoloita. Ei ne mitään ruokalia, ne on ravintoloita. Niin sieltähän saa niinku oikeasti niinku kasvisvaihtoehtoa, mikä on mun mielestä tosi kätevä niinku silleen, että saa niinku kasvisvaihtoehtoa. Niinku, olit sitten niinku peruslihansyöjä
ja haluat jotain vaihtelua, niin kasvisruokaa voi ottaa tai niin kuin, no te tiedätte kyllä. Mulla se on ollut tosi kätevää, varsinkin nyt tämän lihattoman lokakuun aikana. Tosi kätevä juttu ollut, mutta toi systeemi. Mut joo, onko mulla mitään muuta sanottavaa tästä lihattomasta lokakuusta? Eipä taida olla, joten mennäänpä sitten seuraavaan asiaan, joka on tosiaan nyt tämmönen, nythän on tosiaan lokakuu, ja lokakuussa niinku, varmaan niinku jenkit ja amerikkalaiset, en tiedä, ja muista maista, ehkä Australia saattaa olla tällaisia, niin lokakuu saattaa olla se, näille ihmisille justiinsa sellaista aikaa, että nyt ruvetaan katsomaan kauhuelokuvia, nimittäin on Halloween. Joo, sehän on ihan mielenkiintoista. Mä haluaisin joskus nähdä, jos tää niinku kunnolla rantautuisi joskus Suomeen, niinku tää Halloween. En tiedä, jos rantautuu joskus kunnolla Suomeen. Mutta mun mielestä niinku silleen Halloweenina, niinku tälleen, tai niinku tälleen niinku lokakuun aikana, musta on niinku tosi mukava niinku kauhuelokuvia kattella. Ja meikäläinen on tehnyt nyt viime vuonna tein sitten, että mä piin vähän niinku tällaista niinku, että kauhuelokuva jaksoa niin sanotusti. Ja viime vuonna, no tosiaan onneksi oli kirjasto, niin sieltä pystyi lainaamaan joitakin kauhuelokuvia, pystyi niinku silleen pistämään varaukseen lainaamaan tänne. Näin. Ja sitten mitä näytö olikaan. Sitten on, niin Makuuni, toi vuokraama. Täällä ei ole muuta oikeesti filmtaamia täällä Oulussa. Tai ei oo enää. Nää se yksikin lopetti tuossa, kuinka pitkä aika siitä on, useampi vuosi varmaan siitä on jo nyt aika. No kuitenkin. Kauhuelokuvia on nyt taas niinku tullut katsottua tässä nyt. Taas niinku silleen vähemmän niinku nyt silleen niinku yleisesti. Niin nythän on tää lokakuu. Lokakuuhan on siitä kätevä, että silloin voi vaikka niinku silleen niinku lähteä metsästään jotain hyviä kauhuelokuvia ja ruveta katsoa niitä. Ja varsinkin silloin on 31. lokakuuta, jolloin on itse Halloween, niin silloinhan on niinku hyvä aika niinku katsoa myös näitä kauhuelokuvia. Ja kyllähän tässä nyt taas rupeaa pikkuhiljaa aktivoitua näiden kauhuelokuvien suhteen. Mulla on nyt jotakin tuossa DVD Blu-ray-kokoelmassa multa löytyy. Se on nyt puolet isompi, mitä se on viimeksi, kun te olette nähnyt tuosta. Mikäköhän blogi se nyt oli? Mä en ihan tarkkaan muista se blogi, mikä se oli, missä mä puhuin noista tuosta mun elokuvakokoelmasta ja kaikessa muuta niin tämmöisestä. Mutta kuitenkin tuollahan on nyt isompi kokoelma meikäläisellä, nyt sieltä löytyy parisen kauhuelokuvaa onneksi. Ja tosiaan kirjastosta ja Makuunista, kirjastosta on käynyt lainaus, Makuunista on niinku vuokran, yleisesti niinku vuokran noita niinku elokuvia. Niin nythän tää on tää Halloween aika se, tai niinku tää lokakuu semmoista, että nyt on vähän niinku Halloween aikaa ja nyt on pakko niinku ruveta vähän niinku kattoo noita kauhuelokuvia ja kaikkea muuta tällaista, niin meikäläisellä vähän niinku tullut semmonen samanlainen juttu. Viime vuonnahan se itse asiassa oli, kun meikäläinen aloitti sen. Tuli katsottu noita kauhuelokuvia silloinkin. Ja mikä siinä, kun on lokakuu, kohtaan Halloween ja sitä rataa. Kyllähän noita kauhuelokuvia kyllä kelpaa vaan katsella niinku tähän aikaan vuodesta. Ja varsinkin mä suosittelen, että suljette verhot. Jos teillä on pimennysverhot, mä olen tosi hyvä. Eli siis mitä pimeämpi huone, sen parempi. Ja johonkin niinku illasta, niinku silleen, johonkin vaikka, niinku, olisiko nyt, mitä nyt tänne Oulun akselistoon nyt uskaltaisi, joskus varmaan siinä 6-7 aikaa aikaisintaan, niin otatte jonkun kauhuelokuvan, iskette sen niinku Blu-ray-soittimeen, PlayStation 4, Xboxiin, DVD-soittimeen, ihan mihin tahansa, mikä teillä onkaan niinku kotona, ja
kattokaa oikeasti silloin parhaimmillaan. Silloin kannattaa katsoa oikeasti kauhuelokuvia, nimittäin silloin niin kuin pimeässä huoneessa niin kuin saattaa niin kuin tunnelma niin kuin vähän niin kuin nousta siinä niin kuin pintaan. Niin kuin. Itse olen huomannut, että tunnelma nousee heti korkeammalle, kun sulkee verhot, sulkee niin kuin kaiken valon pois täältä tästä niin kuin kämpästä, niin tai tästä huoneesta, tästä meikäläisen isommasta kohdasta, eli siis tästä koko huoneesta. Itse asiassa ton oven en saa tuosta ton vessan oven, se on nyt auki, niin senkin jos jättää niin kuin tolleen auki, niin silloin no saa niin kuin sen vähän pimennetyksiä. Tosiaan kauhuelokuvia itse ainakin suosittelen, että älkää missään nimessä katsoko kauhuelokuvia keskellä päivää auringonpaisteessa. Tässä, koska silloin se tunnelma vähän niin kuin latistuu siinä. Vaan kattokaa illasta aikaisintaan sitten, kun aurinko on kunnolla laskenut, kun katupylvässä syttyy valo. Sulette verhot, sulette oven, rupeatte kattoo. Silloin te saatte sen parhaimman tunnelman. Eikä missään niin kuin semmoisessa helvetinmaisessa aurinkopalassa. Se ei ole se niin kuin jo heti kun avaa niin kuin verran, ai saatana, mun silmät! Ja sitten siinä sitten... No te tiedätte kyllä. Vaan tunnelma on niinku tärkeetä niinku kauhuelokuvia kattellessa. Ja itellä on ollut sitten justiin se. Ja tosiaan, kun on Halloween, niin silloin no, myös suosittelen kattamaan niinku kauhuelokuvia. Silleen niinku itellä jotenkin niinku tosi toimiva ollut tämmönen. Viime vuonnahan tosiaan meikäläinen ne tosiaan piti vähän niinku tällaista niinku kauhuelokuvajaksoa. Että kattelin kauhuelokuvia pimeässä huoneessa. Ja se niinku oikeasti nostuttaa tosi hyvin sitä tunnelmaa siinä, niinku, että sä et tiedä mitä siinä tapahtuu ja mitä sulle tulee tapahtumaan. Mä en tiedä, voisiko semmonen olla mahdollista. No kuitenkin. Niin. Ei mulla varmaan mitään muuta tohonkaan asiaa enää lisättävää. Ei kai. Kattokaa kauhuelokuvia tosiaan siellä pimeässä. Mitä pimeämpää, sen parempaa. Ja varmaan joku semmoinen niin parhaimmista aikaa on joku semmoinen lähempänä keskiyötä ja niin kuin olevia aikoja. Silloin toimii kyllä. Silloin se on semmoista 5/5 kamaa. Mut joo. Tää vlogi alkaa olla tässä. Ja toivottavasti nyt seuraava vlogi tulisi. Ainakin mä toivoisin nyt, että mä saisin seuraavan vlogin nyt huomattavasti aikaisemmin ulos kuin tämän vlogin. Mutta ei siinä mitään. Nähdäänpä sitten seuraavissa vlogin merkeissä. Ja kannattaa myös pitää mun meikäläisen englanninkielistäkin kanavaa. Mä oon tosi avoinna. Sinne tulee arvosteluita ja sinne pitäisi tulla nyt ensi vuoden aikana jotain pientä. Tän nyt uuttakin sillekin kanavalle. Toivottavasti mä saan jotakin sinne aikaan. Mut joo, meikäläinen lopettaa tämän vlogin tähän ja meikäläinen lähtee nyt vähän ulos kikkailemaan. Mä uskon, että mun hiukset on jo tarpeeksi kuivat. Joten ei muuta kuin ensi kertaan asti. Se on moido.